Varo, se naru on liian pitkää. Se ei jousta yhtään. Varo, toi naru on poikki. Mamo! Et uskalla. Tero, sekin hävittää. Mee itse koe. Mitä sä nyt tuolla siellä? Kyllä mä menisinkin, jos joku maksaisi. Maksakaa pökiin, niin mä hyppään sieltä. Et usko. Jaetaan 60. Montako meitä on? Niin sitten se naru onkin katki. Itse tää huutelee toiseen, se on katki, se on katki. Niin sitten sun kohdalla on katki. Ei mulla paljon harmittaa siinä vaiheessa aina. Olisikin hieno onni. Auton rekkari on fuck. Fuck. Oh fuck. Oh fuck. No mames. Tere. Tere. Fucking neighbor. Oote. Fucking neighbor. Joo. Se videokamera on rikki. Niin, kyllä. Kaiket aikaa tänne. No, se on vähän no life.